No niin, Tötterö joukkue. Tötterö! Herra ylikersantti! No niin, elikkä ylikersantti Kuivalainen. Tästä se lähtee. Tahdissa. Pors! No niin, elikkä valopäivä. Valmiina näyttelemään. Seuraavat käskut koskevat vain itseäni. Itse itseäni kommentoi. Aatu! Kiitos lepo. Mitä siellä ovella oikein nojaillaan? Se ei taida kuulua rouva alikersantille. Satojassa sumussa ja seitsemänpulu simassa. Ja semmonen joukkue. Suojatkaa kuulonne. Hän on YLIKESSU KUIVALAINEN. Kukaan mies ei ole samanlainen. Oi jospa voisin saada tuollaisen vartalon. Se haaveeni on. Hän on YLIKESSU KUIVALAINEN. Mistä löytyy sälle supernainen? Se joka olisi rouva kuivalainen. Satumainen kissanainen. Mars. Herra ylikersantti, voiko korjata? Korjaa. Sipisee. Mars! Voin luvata, että seuraava, joka tähtää minun aseella, niin vedän sitä turpaa. Käsi ylös virheen merkiksi. Materiaalin vastu. Jääkäri Haavikon ase 87350 valmiina tarkastustenne varmaan. No niin, kiitos lepo. Lakki navan korkeudella. Haavikko, missä on napa? Hän on YLIKESSU KUIVALAINEN. Hän on YLIKESSU KUIVALAINEN. Kukaan mies ei ole samanlainen. Oi jospa voisin saada tuollaisen vartalon. Se haaveeni on. Hän on YLIKESSU KUIVALAINEN. Mistä löytyy sälle supernainen? Se joka olisi rouva kuivalainen. Satumainen kissanainen. No joo. Kyllä mä tosta ehkä itseni tunnistin.